jotenkin aika hyvä meininki. Ei usko, mutta on. Esityjä sanoo mitään, niin jengikään ei tarvii sanoa mitään. Eli tästä edespäin me on hiljaa, ei tuu noloja tilanteita. Seuraava biisin nimi on Crying in Solitude. Let's go.
bass like do go for a second. Oh!
Pätkänä, kun teki tosi seppöä kamera. Huomainen. Oot sä kattonut sun kuvia viime aikoina? Sä käy ihmiset viestissä syvennässä ja tilumeetissä.